spin dash. Oi saatana! Vittu, tuntuuko sun pääsi? Mä jäin tähän. Hyvää potilas. Multa loppuu elämästä moti. Tervetuloa uuteen videoon, mulla on ihan just imus. Tänään me päästään sokeroitavaksi. Tai oikeastaan me sokeroidaan toisemme. Elikkä siis revitään karvat irti jaloista. Joo. Ja vihpaperisaksi. Ai. No kumpi pääsee? Kyllä mä pääsen sun karvat ekaan. Selvä. Pääsen kostamaan sitten. Ei vittu. Ensin katsotaan miten tää homma hoituu. Tosiaan sitä pitäisi levittää näin. Ja sitten kolmannella se revästään näin. Se on tärkeintä, että kun sä levität sen sokerin, sä vedät sen silleen, että se lähtee vähän niin kuin lentokone näin, eikä silleen suoraan pystyy. Vastakarvaan levitetään ja myötäkarvaan flikataan pois se. Helppo. Kyllä mä tuon osaan. Joo. Mä en osaa sanoa, sinä? Että mä osaan, mutta ei se haittaa. Mä voin testailla tällä sun jalalla sitten. Puolta ihmiset tykkää tästä kuvakulmasta. Tässä kuitenkin niin kuin pääsee aika lähelle. Vitun tyhmän näköinen. Kohta pääset kuule melkoiselle. Teikoselle retkelle. Siitä sitten puhdistat sen ensimmäisenä ja hierot niitä jalkoja sillä. Siis tää on kaikkea muuta kuin kärsimystä. No oota vaan, kun mä pääsen hommaan. Hierot sen sinne. Ah! Hei, mitä? Ei toi hieromista. Tämähän on nimenomaan hieromista. Yritätkö sä irrottaa mun pohjelihaksen? Ai! Mitä? Tälleen mä teen mun pihivillikkiä. Mitä nää tarjotat, kun mä sanot mun pihvi? Mitä sä kyselit? Ei mitään. Saada sieltä sokeria, semmonen kananmunan kokoinen. Joo. Tällainen kättelyasento ja sä levität sen tohon. Ne. Näin. Takka se prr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 
Mikä vittu nää kitiset siinä? Mitä sä vaan jää tähän, haittaa. Elää onnon dramaattinen vittu. No älä liikuta! Ja kun mä nyt hieron tätä. Ai! Saanko mä vettää tämän pois? Miten tää lähtee? Ei ylös! Piisto lentää. Kato, lähti siitä vähän. Kato, lähtee siitä vähän. Viipale! Viineri! Vittu! Ai! Kato! Tämä on, kato, ihan tekniikkahommia, tekniikkahommia. Ei se lähe. No nyt saa entä semmonen homma, että tämä jäi tähän. Älä puhu mulle yhtään mitään, Olli. Olli, eikö häntä oo tässä? Mitä? Eihän me olla vielä edes puolessa välissä. Joo, kato kourin. Miksi mulla sattuu kurkkuun tämä homma? Ai! No, sori, tarkistin vaan, että onko nää vielä herreä. Kostalla on lause kesken, kun nää tarkistat, onko se vielä herreä. Ai! Vittu, pysy paikalla, saatana. Voiko sä sanoa sun kokemuksen perusteella, että onko tuo kivulias? Ei, Olli ei saa kesätöitä. Onko nää valmis toiselle kerrokselle? Ai niin, tää meni väärälle puolelle. Joo. Hyvä! Hyvä potilas siinä. Ai! Mun peto! Tiedä penkisä se mie. Noi! Ai se ei liiku. Mihin? Sä piti levittää eikä pyöritellä semmoista palloa siinä yhdessä kohdassa. Mitä vittu on se sinä? Ai! Nää on vaikea jätkä siis. Aloitko näyttämään tuohon? Vetelee niitä karvoja hän. Tu! Ai! Ai! Tu! Ai niin nythän mä ootan muistin, että mä lähdin väärään suuntaan tätä veteleen koko ajan. Tiedätkö kun mä vaihan puolta, mä olin tuolla puolella. No niin, saajanta, se on sillä selvä. Mä oon karvaton poika. Sun vuoro! Jännittää vähän. Ai vittu! Siis tämä on hieromista. Joo, siis tämä on nimenomaan hieromista. Siis vitun pahaltahan se tuntuu. Tuo on ihan niinku tollas jotakin henkilökohtaista mua vastaan. Miten se on mahdollista? Mulla on hirviä matka! Oot sen suhteen ihan oikeassa! Ai vittu, mulla on hirviä matka tultu yhdessä. Ai vittu! Toi tää paskaa.
Miksi sinä testailet mun polovilumpiot? Tähystysleikkaus tuolla. Elää! Mitä? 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 No, mitä? Se on terveystuote. Miksi? Miksei? Mitä vittua tuo oli? Hei, mä oon lääkäri. Älä sinä huo mulle. Ota nyt ihan rauhassa. Nonni. Ja sitten odota tähän suuntaan. Siihen suuntaan. Mä ehkä tekisin ite näin. Ei! Mitä vittua? Ei sormet kiinni. Mitä ei sormet kiinni. Jää siihen kiinni. En mä saa tätä pois täältä. Ai saatana. Mä lumissa. Ei ne lähe. Ai vittu. Vittu, mä potkasen sua päähän ihan just. Imus. Plus. Jäsenys vain 5 kuukaudessa. No niin, lähteekö se? No ei näytä lähtevä. Siis ai vittu, näetkö nää? Hei, ihan pikku kommentti nyt. Ennen kuin alat uusia niinku reittejä hakemaan täältä, niin näetkö nää, että sulla on täällä ihan vitun paljon vielä, minkä sä työskennellyt? On. Niin. No pitäisikö nää hoitaa ensin ne ongelmat sieltä, ennen kuin alat uusia ongelmia hankkimaan, hä? Niin kuin Nikki Ankara sanois, askel askeleelti. Saajalta! Kato, oli hyvä! Mä oot huono tässä hommassa! Oli hyvä! Sormit kiinni. Hei, tässä on joku bugi. Hei, error tuli. Error koodi. Vittu saajanto, mä potkasen sua päähän. Tiedätkö nää, tää video loppuu tosi lyhyessä, näillä on jatkaa tuota pelleillä. Mä en tunne mitään. Palautuko tunto? No näköjään. Palaa se tunto. Tuntuu tässä. Tuntuu. Tässä. Tuntuu. Ai, tuntuu mä sanon. Vittu, tuntuuko sun pääseko? Oli näin lähellä. Se oli varoituslaakas. Osianna Davidin poika! Spin dash. Ai saatana. Sattui ihan vituus. Spin dash. Vittu, se ei oo mikään Beyblade, se on sääri. No ei niinku, se on vinyylilevy. Hää? Spin dash. Se on vittu sää. Kahvipannu. Enää vittu sitä revipoa. Ei siihen kuulu karvat. Häh? Ai vittu, tuo sattuu. Ai sattuu oikeesti ihan vituus. Ihan siis, mä en kestä. Mitä nää teet? Se sattuu ihan vituun paljon. Miksi sä valehtelet meidän katsojille? Vittu, mä syleen sun päälle ihan justiis. Ai vittu, nää revit koko kahvipannu vittu. Miks tää sattuu näin paljon? Mitä salajato tekee? Mä pelaan. Ai. Mitä? Mikä? Pindas. Mitä mä sanoin sitä vituus pindat sitten? Vittu, nää lähet.